kusoja. Ja tuo 2 metriä, mikä mulla on, ja tuo 23 senttiä. 23 senttiä on niinku semmoset pandit, millä on, että voi mennä niinku melkein milloin vaan ja on joku randomityyppi ja niin kanssa pitää kusoja, se on riittävät geaarit. Semmonen pikkusen vajaa 400 000 kilometriä yhteen suuntaan. Ja sitten se heistää 7% takaisin ja sama matka takaisin. Eikä semmonen 250 desibeliä pelkästään siirtotiessä häviötä. Sitten kun alkaa sitten laskemaan, että paljonko niissä on niinku sanotaan jossakin relleissä tai muissa erotus. Niin 2,5 sekuntia kun se käy. Joo, vähän vajaa 3 sekuntia on no joo, 2,5 sekuntia tarkemmin. Ja sitten tosiaan siinä on kaikkia muuta hauskaa. Tietenkin tuotti se kuun välillä, koska se joku 3600 kilometriä on se minimi, millä se on lähimmillään. Ja kauimmillaan se on tosiaan melkein tuo 400 000 kilometriä. Se pelkästään tekee joku pikkusen vajaa 2 desibeliä siihen vaimennukseen. Eli jos ajatellaan, että 3 desiä on pitää olla niinku tuplata lähetystehoa, niin se on aika paljon noissa. Sitten polarisaatio. Eli 2 metrillä käytetään pääsääntöisesti niin lineaaripolarisaatio, eli yhtä polarisaatiota kerrallaan. Niin se, että kun sulla on toisella puolella maapalloa lähettää tyyppi, ja kuu on täällä, ja toinen tyyppi on täällä. Ja se on niin pelkästään siinä niin geometria tekee sen, että se on eri polarisaatiossa. Sitten on tuonne Faraday, tuo polarisaatiokäärtymä, eli se kääntyy niin tuo ilmakehän läpi, kun menee signaali, niin se pyörähtää miten pyörähtää, että se yleensä pyörii jonkun verran. Sitten tuo Libe-ration on käytännössä se, että siinä kuussa on semmoisia spotteja, mitkä heijastaa ihan eri lailla. Eikä se tulee pääsääntöisesti aina, kun tulee signaali, niin siitä tulee useampia heijasteita kerralla. Osa tulee niin voimakkaampana ja osa vähemmän, eli se voi olla semmoinen tuhunne se signaali. Se voi aiheuttaa sen, että se häviää hetkeksi aikaa aivan täysin se signaali, tulee sitten takaisin. Sitten se taivas, mikä on sen kuun takana, jos siellä on joku radiohäiriö, siis tämmönen joku toinen galaksi tai joku tähti, mikä aiheuttaa isoa häiriötä, niin se sitten tietenkin vaikeuttaa tilannetta, kun sulla tulee pohjat nousee aika paljon. Itse asiassa tuo galaktinen häiriö on isompi kuin se, että sä tähtäät aurinkoon. Sitten tietenkin kaikki muu, mikä tämä niin normaali organismi, eli kaikki maailman häiriöt, luonnon aiheuttamat ja ihmisen aiheuttamat. Toi aurora vaikuttaa kans aika paljon. Sitten tuo GG olisi se ground gain, eli tuolla 7, olisiko 5-7% elevaatiossa, niin se alkaa heijastamaan tuo tavallaan sulla tulee se signaalista maastakin mukaan takaisin sinne antennille, eli sulla saattaa tulla monta deppaa lisää gainia siitä. Mutta ei silti niin vaikeaa ole. Se on 2 metriä, niin jos sulla on tämmöinen kohtalainen jaki ja 100 wattia tehoa, niin aivan varmasti saa kusoa. Ei tarvitse olla elevaatiota eikä mitään. Itse teki ensimmäisen, kun se on tuolla 50 wattilla. Mutta se tietenkin perustuu siihen, että sillä vastapäässä täytyy olla semmoinen vähän astetta isompi asema. Montako kusaa ollut jo pitää? Olisiko 5 tai 6? Joo. Ja mulla on yksi tai 2 jakia ollut ja joku se muutama 100 wattia teho. Joo. Mulla on tuolla omalla setillä niin on se 8 elementtiä ja 300 wattia tällä pieni asema. Niin sitä suuruusluokkaa. Et ei ne mitään niin hirmuisia tarvitse olla. Et siellä on monta niin single-jakin asemaa, mitkä porkkii tosi ihan päivittäin kusoja. Digitaaliset on ylivoimaisesti suosittuja. CV:tä kans vorkitaan. CV:llä ei oikeastaan ei juurikaan ole enää randomikusoja, eli se lupittaa sitten jossakin chatissa tai muuten sopia, että nyt kokeillaan CV:tä. Siellä kyllä ajavat ihmistä, varsinkin kontesteissa, niin CV-kusoja. Ja SSP:ltä niin nuo isot asemat vähän prassailee, saattaa pitää SSP-kusoja. Aika harvinaista. Tuo JT65
ne käyttää myös tuolla HF:llä, niin se on nimenomaan kehitetty IME-käyttöä varten. Se on niinku se de facto. Tuommoinen QRA64 on nyt tuli oikeastaan viime vuoden lopussa. Se on niinku tämän saman kaverin tai saman porukan kehittämä uusi moodi. Se on pikkusen herkempi ja siinä ei tarvitse olla sitten niitä paljon närää aiheuttavia niitä listoja niistä kooleista, mitä käyttää hyödyksi tuossa JT65. Sillä tavalla niin päästään siihen samaan herkkyyteen tai pikkusen alle ilman niitä hinttejä. Siitä on ollut kauheat flavaarit tuolla kautta aikoina, kun siellä JT65 on vähän huijaa. Niin, periaatteessa sulla on niin iso lista siellä, että se pystyy vertaamaan sitä, että onko tämä mikä, ettei se, onko se sitten huijausta vai ei, niin sitähän se nimenomaan se kina onkin. Että. Asemista tulee karkeasti 4 kohtuukokoista jakia kilowatti jäällonnaa, niin tuo on niin se vanhan kansan tavallaan minimi, eli se EV-kelpoinen asema. Että niitä niinku LNA on Suomessa etuvahvisti. Joo, etuvahvisti joo. Että suurin osa mitä siellä niinku on päivittäin, niin ne on tuota koko luokkaa suurin piirtein kaikkea. Sitten sanotaan, että joku 70%, 60%. Ja sitten täällä kun JT65 digitaalisena ajaa, niin se pikkusen niinku laskee tuo minimivaatimus. Että on tokuta sitä luokkaa mitä mulla on. Elikkä niinku tuolla pystyy vorkkimaan sitten niin samankokoisen aseman suht helposti. Ja sitten siellä on niitä isoja asemia. Et siellä on niin tuo HP96, niin sillä on 15-metrinen paraboloidi ajaa pyöräpolarisaatiolla. En tiedä montako kilowattia vielä tehovi, mutta siinä alkaa olla erppi kohdillaan. Sitten siellä on niitä tuolla i2-pakilla, sillä mulla ensimmäisellä, kun se on niin sillä 32 jotakin 8 elementtiä. Niin, siis semmonen käsittämättömän isoja settejä. Sitten tuosta minun asemasta, millä toivon mukaan kohta vorkitaan, niin mä on tehnyt vähän niin omista lähtökohdista, että se on täys digitaali. Kaikki on niin IPn päällä etähallittavissa. Pystyy sammuttelemaan ja kääntämään nipukoita. Se kun napsauttaa. ST-radiota kaikki. Ei nuppereja nipukoita softaa. Ja tuleeko vierotusoireita koskaan? Mitä? Pitääkö sellainen mokappi tehdä, että saa vähän pyöriä mun viskuun? Ei, kato kun mä en oo koskaan oppinut siihen. Vanhempi polvella pitää olla veponuppi vanhemmalla, niin, mutta sähän voit ostaa maestron tuohon. Niin. Mä oon aloittanut tämmöisellä, niin mä oon koskaan oppinut siihen. Ja mulla periaatteessa on siellä varastonurkassa on semmonen pöytä ja muu, että siinä voisi workkia siellä, mutta käytännössä niinku 100% kussoista niin läppärillä, teskarilla ja periaatteessa kun on tuo etäyhteys, niin ihan mistä vaan. Ja tällä samalla tavalla mitä kohta näytän, niin mä workin niinku kotona sohvalta. Toki se on kotona pikkusen sulavampi, kun ei ole latenssia niin paljon, mutta Kuinka monesti tulee töissä kiusaus, että on joku pedit jo menossa? Niin tästä joskus aina koko sopittaa. Kerran mahdollista on, kun ei ole työt semmoilla, että tarvii olla. Siellä aika suopiasti katsotaan, jos aina silloin teillä on tauolla jotakin muuta hommaa. Mutta tosiaan 11 elementtistä ristipolarisaatiojakin ja molemmille polarisaatioille on oma etuvahvari ja sitten on toi Flex Radio Flex 6300 ja siihen transverteri ja kilowattinen papulinukka. Siinäpä oikeastaan niinku ideasta. Onko meillä ketään täällä? Katsotaanko tuossa pitäisi olla vielä semmonen mitä en ois vorkki. No joo, oikeastaan voisin ennen kuin vorkitaan, voisin vähän näyttää tätä softilla. Se on varmaan aika paljon nippeliä näppeliä näköisellä, jos ei ole tottunut, niin voi hirvittää. Eikä tämä ole käytännössä minun radio. Niin kuin näette, ei ole vefonuppia, mutta tää on aika mukava, tällä pystyy niinkö. No, vähän tulee viiveellä, jos ottaa noin isoksi.
Mä oon tätä pitänyt tällä, että mulla on tuossa alemmassa näytössä näkyy vähän isommalta alueelta, että tuossa näkee, jos tää pystyy maksimissaan, onko se nyt 8 mekkaa tuota tukea, eli tuossa näkyy joku satelliitti on mennyt tuolla ja tuolla on, tuo on muuten joku häiriö, tämä tulee naapurista. Tuossa on DMR, tuo 2 metrin setti ja tuossa sitten alkaa olemaan nämä piikit, mitkä tuonne alkaa tulemaan, niin on noita sähköyhtiö, jotta tuota ohjausliikennettä. Carunalla on kaukokäyttö on noilla. Missä päin sulla? Joo, se on Poromolla, eli se on Caruna alue. Joo. Ne näkyy tuolla ihan hyvästi ja tuossa on sitten tuolla puolella jotakin noita PV-suikkareita kun menee, niin tuonne alkaa ilmestymään AM-lähetteitä aika paljon. Mutta niin kuin näkee, että ei ihan hirveän paljon ole tuota pörinää eikä purinaa tuolla meillä päin. Ja täällä sitten tässä ylemmällä mä sääjän tuonne, että missä kohtaa mä tulee sitten ne varsinaiset audiokanavat tai millä mä lähetän. Sitten täällä on 2 apusoftaa tuolle radiolle. Tuolla pystyy laittamaan näitä kattiohjauksia, eli softa, PTT ja muut. Näitä vaan napsuttelen lisää. En tiedä sitten miten näissä nykyradiossa muuten on, mutta tässä tosin toimii tällä lailla. Ja tosiaan kaksi tavallaan niinkö, voisiko nyt sanoa vefoa kerrallaan päällä. Ja PTT on määrätty sillä lailla, että kumpaa mä nyt sitten vaan satun lähettämäänkin, niin se automaattisesti alkaa lähettää sillä kanavalla. Sitten tää DAXi on se, että mä tosiaan striimaan ne sekä näistä, jos mä oon tässä valinnut tuon 104-415, se tulee sitten niin äänikortin kanavaan diipadaa. Ja sitten näissä SDR:ssä pystyy myös striimaamaan sitä raakaa niin IQ-signaalia, eli se, että miten se tulee se signaali sieltä, missä ei ole mitään filtreitä ja pystytään ottaa niin isompi slice kerralla. Ja toi ykkös IQ-striimi, niin sen mä ajan sitten täältä Linradille. Ja vähän ikkuna. Tää Linradi on tämmönen, no ei me missä oli tämäkin kehittäjä, eli tosi heikkoihin signaaleihin ja semmosia erikoistuneiden kavereiden tekemä softa, mikä tekee filtteröintiä siihen ja se ei mulla oikeastaan muuten olisi välttämätön, mutta tää nyt konvertoi sitten sen IQ-striimin tälle 6.5 sopivaksi. Eli tää on sitten semmonen softa, mikä ottaa kerrallaan ison palasen sitä bandia vastaan ja tekee siitä tämmösen tekee siitä sitten tämmösen vesipuhtauksen. Eli tässä näkee sitten niinku tosi heikotkin signaalit jo hyvästi. Voi sanoa, että jos tässä näkyy jokukin tuhru, joka toistuu joka toinen minuutti, niin se on semmoinen asia, minkä pystyy vorkkimaan, jos se vaan kuulee meitä. Sullahan on tässä paljon softaa, mutta tämähän onnistuu pelkästään käyttämällä sitä IT65-softaa, mutta sulla on niin tavallaan ihan spesialisoitunut jo tähän Joo, näin. joo. Että Normirikiä tykkää vaan äänikortilla kiinni ja alkaa vorkkaa. Ei ole mitään vaatimuksia. toki sä kuulet ja tämä toimii hemmetin hienosti näin. Joo. Ja sitten tällä softalla pystyy sitten niinku dekoodaamaan tämän koko bandin. Tosin ei ihan niin herkästi mitä sitten sillä IT6-softalla. Eli täällä näkee, että täällä on ollut tuossa. Niin sä käytännössä näet koko bandin, kun joku tulee kutsua CQ:ta, niin sä näet tavallaan sen tuolta heti. Joo. Joo. Eikä normaalisti se on sitten silleen, että mä tässä nyt käytän tätä vanhaa versiota. Tää on mun mielestä niinku, tässä näkyy paljon paremmin se signaali tässä Waterfallissa, mitä siinä 1.7, mikä on se VSITX, mutta Joo, ja sitten vielä näyttäänpä tuosta vielä pari muuta softaa. Sitten tuolla mä käytän tuon rotaattorin pyörittämiseen tämmöstä PSP-rotaattoria. Se käytännössä näkee koko ajan, missä se kuu seilaa ja mihin kohtaan sitten töröttää antennit. Tästä voisi vaan napsutella, niin se lähtee menemään. Ja tuossa voi laittaa presetteja, se on majakat, niin naksauttaa tuosta, niin se ohjaa sinne majakkaan ja kääntää automaattisesti vefo oikeaan kohtaan. Pirun käteen.
Tässä on sitten myös tätä EMEA varten. Eikä tässä nyt näkee sitä kelistä, mistä puhuin. Tällä hetkellä kuu on 377 ja 723 kilometriä ja tuossa verrattuna siihen niin lähimpään mahdolliseen hetkeen niin on 1 desibelivaimennusta. Ja ton taivaan noisen leveliltä 277, mikä on ihan ok. Ja tuossa on tommonen niin yhteenlaskettu paari. Nyt on ollut varmaan parisen viikkoa sillä, että ei ole ollut ihan näin hyviä kelejä vissiin niin missään välissä. Se on ollut pyörinyt tuolla jossain niin 4 desibelin huiteella. Tämä alkaa olla vähän toisinaan haastavaa silloin workkia tämmöisellä pienemmällä asemalla. Ja tuo aurinko on ollut vielä aivan täysin kommunikaatiossa tuon kuun kanssa. Niin tästä pystyy sitten katsoa, että miten on ollut milloinkin. Esimerkiksi tuossa viime viikon lopulla niin on vähän punaista palkkia. -9 dB degradation. Ja tuossa näkyy sitten vielä kartalla tämä. Eikä tietenkin se, niin se edellytys siihen, että pystyy jonkas pitämään kusoon, niin pitää molemmat tähän kuuta aikaa. Eikä tällä hetkellä on niin mahdollisuus pitää kuu tuossa niin Euroopan, Afrikan ja sitten Jenkkien kanssa. Jenkkiä siellä näytti jonkun verran olevankin bandilla. Että... Sitten on tämmönen web-sivusto kuin LiveCQ. Tää on ihan pelkästään EME-käyttöä. Eli täältä nyt tämä softa, mitä mä tässä näytin, tämän, mikä näyttää sen koko bandin, niin tästä lähetetään sitten C6-kimmaukset tänne. Eli mäkin voin tässä kohta kohdalla puhutaan C6, niin toivon, että tänne alkaisi paukkumaan sitten Olisi semmoista ikkuna varmaan vähän rakoa. Ja sitten on nämä EME-tyypit haluaa ihan välttämättä käyttää tämmöistä aivan saakelin paskaa web-chattia. Tää on niinku, en tiedä muistako kukaan tätä Kiss-FM-chatteja, mitkä joskus aikana ollut, tää on niinku vielä kauempi. Jos tähän kirjoittaa jotakin, ootte pahaa aikaa, niin se refressaa sivuja ja se häviää se sun teksti. Se on varmaan kivikaudelta. Tää on niinku jo varmaan jostain 90, mutta tämä on niinku se, mitä ne kaikki haluaa käyttää. Vähän ennen kultaryntäistä. Täällä sitten näkyy, yleensä se on niinku, mitä täällä jutellaan, niin huudetaan, että jos aletaan C6 kutsumaan, niin muutkin pääsee, kellä ei tämmösiä settejä ole, niin katsomaan, että kuuluskohan sitä ja niin poispäin. Tuolta ihan itsekin käynyt kuuntelemassa, kun siellä näkyy näitä spotteja, niin sen jälkeen voi niin katsoa, että mulla ei ole elevaatiota, niin voi käydä vähän antennin kääntää vaan sinne kuun suuntaan. Ja kyllä niistä ainakin nämä isoimmat kuuluu niin yhdelläkin jakilla ja etuvahvistimella. Kuinka pitkä puominen se on? Koska se vajaa 5 metriä on se 2 metrin jakin puominen. Jos alako muuten joku testaa. Minkälainen keula sulla? Tuossa näkyy täällä, Se on joku SP24 tuossa kohtaa, niin tuossa joku testaa omia kaikuja tuota kuusta. Todennäköisesti jälkeen tulee, kun lähettää sinne ja kuuntelee sitten, että kuuluuko se oma kaiku takaisin. Ja sitten vielä täällä tässä näyttää. Niin. Mulla on kamerat. En jaksa sitä sohvalta nousta ollenkaan, niin pystyn täällä aika näpsäkkää katsomaan, että onko se jakin siellä vielä olemassa. Monestiko käynyt? Niin. Mulla on lähinnä se, että oli vähän kaikennäköisiä kaapeleita ja juttuja siinä, niin ne joskus tarttuu noihin jakeihin ja ne katsoo, että uskaltaako sitä kääntää. Ei oikeastaan. Aika vähän sen se tarvii. Onko sulla kameraa siellä shakissa, missä on linukka, että näet, että nouseeko savu? No. Siellä ei vaan olla tälläkään valoa, että Siellä liekit loimottaa. Nyt siellä on valo päällä. Kätevä. Käteen. Tuossa on niinku se varastonurkka, missä ne on. Joo, kytö paloo. Joo, no pistetään kohta vähän jerkkua. Niin Miten sulla oli ne jakit? Oliko sulla siis 2 lineaaripolarisoitua siinä ja miten ne on kiinnitetty? Tuosta kuvastaa jokin. Eikäläinen tekoda. Mä siitä piirsin semmosen kuvan.
Kenenköhän kanssa mä sitä on? PA. Tuleeko ne tavallaan niinku poikkipuomilla sitä kattoa? No otapa mä venään. Elikkä ne ite on vähän, ei pysty oikein. Eli siinä on niinkö... Tossa on tuo rotaattori. Sitten siinä on niinku vaakapuomi. Ja sitten mulla on niinku ristipolarisaatiojakit siinä. Eli siinä on niinku molemmissa Ai ne jakeissa. molemmat on risti? Joo. Okei, Joo. tästä ei hoksaa vai? Joo, tää on Taustaelementtejä pikkusen näe. hankala tuoda. Ja mulla on tosiaan ajan niinku joka polarisaatiolta oman kaapelin sitten tuonne alas. Onko sulla kaikki 6 polarisaatiota käytössä? Siis tällä hetkellä mä niinku otan sekä vaaka että pysty. Mä pystyn valittamaan sen. Mut siis tarkoitus on se, että mä sen on tilannut jo siihen sen Lime STR, mitä mä aion sinne käyttöön. Mä pystyn sen jälkeen sitten niinku ottaa ne molemmat yhtä aikaa ja lasken siitä sitten adaptiivisen polarisaation. Se on niinku tarkoitus. Toivottavasti kun mä täältä päin. Kuka se tuu? Mä en tiedä näkyy se varmaan. Otetaan muuten sen vaan. No, kuitenkin. Periaatteessa tossa on vähän niinku kaavakuva, mitä se tulisi olemaan. Okei, tää on silleen, että mä pistän sen TX-relleen tänne mastoon, enkä pistän näitä kahta rettä tänne, mutta kuitenkin mä ajan ne molemmat polarisaatiot niin tämmösen kaksikanavaisen SDR vastaanottoa varten. Ja sitten myös tänne Flex-radiolle sitten tuon aina kumman jumman polarisaatio kerrallaan. Tää on niinku blokki. Ja okei, kannattaa nyt joka välissä muistaa, että tämmösiä ei tarvi olla siihen, että pääsee vorkkimaan. Tää on sitten sitä hipistelyä. Sitä tosiaan pystyy napsuttelemaan sitä radioita ja amppeja ja kaikkia ees sun taas. Ja tuolla pystyy... Tuossa on mulla se releistyksen ohjausta, pystyy ottaa, että tällä hetkellä nuo signaalit, mitä tulee, ne tulee vaakapolarisaatiolla. Joka vaan naksautan tuosta nappia, niin sieltä pitäisi pikkusen laskea tuo tausta alaspäin. Siinä on niissä preampeissa on semmonen 2 desibeliä pikkusen rapia eroa vahvistuksessa tällä hetkellä. Tässä muistaa säätää ja kalibroida. Sitten oli näköjään suojastettu tuo PA5Y tuonne linjalle. Mä tiedän, että sillä on, ei ole iso asema. Eli se on niinku 121. Sitten vaikka tuohon A-sliceen. 121 ja tämä on se varsinainen yhteysohjelma. Tämä tuosta alkaa näkymään nyt tuo Conradin signaali. No tällaista laittaa. Tällä joku mitähän mä sanoisin. Sillä on 4-8 elementtistä ristipolarisaatiota. Mutta se on sen viilannut sille niinkö mallia aika hyvälle tolalle. Tuosta generoida message. Se tulee nyt firstina ja me lähdetään secondina ja sitten mä aivan tuijottaa, että eli me lähetetään nyt vaakapolarisaatiossa. Lasketaanpa vähän tuota tehoa. Tuo on jännä, kun sen jälkeen kun mä sen attenuaattorin poistin tuolta, niin se tuo lähetysteho lähtee pikkuhiljaa kipuamaan ylöspäin. Joku vaikka lämpiä tai jotain. 0,6 wattia heijastuu takaisin. Eli me lähetetään sille, että mä en tiedä, ottiko JT656 pitänyt, mutta tismalleen samat setit on. Ja tuo PA5Y, mä tiedän, että se lähettää, sillä on pikkusen isompi amppi, niin se lähettää kiertopolarisaatiolla, eli periaatteessa meillä pitäisi ottaa vastaan se ihan yhtä hyvin V- tai H-polarisaatiolla. Siinä mielessä ihan hyvältä tuli
se on aina niinku, tämän varsinkin randomikusojen pitäminen on vähän silleen, että just johtuen niistä kiertymistä, ja jos sulla ei itsellä ole mahdollisuutta vaihtaa lähetyspolarisaatiota tai vastaanottopolarisaatiota, niin siinä voi tulla niinku tavallaan lukkotilanne, että se tulee se sinun signaali just väärässä polarisaatiossa sille toiselle vastaan. Ja tässä on nämä periodit on aina, sä lähetät minuutin ja kuuntelet minuutin. Joo. Siitä on malleja, modeja niin 30 sekunnilla ja saiko se kopin meistä. Uskon kyllä, että tässä on. Ei, se oli joku muu uusi. Otellaan me vähän aikaa. Voit heittää C-kuntinahan. Sitten tosiaan kun se on se web-chatti on niin pirun hanurista, niin mä oon sitten kirjoittanut tämmösen softan pätkä, että mä pystyn tällä Telegramissa sitä seuraamaan tätä chattia. Eikä mulla tarvitse sitä pirun web-chattia, vaan pystyy tällä aivan niinku ihmiset lukemaan. Sitten mä oon kirjoittanut tähän myös semmosen, että jos näette tuo huutomerkki tuossa kaksoispisteen jälkeen, niin tuo tarkoittaa sitä, että se on mulle uusi initti, eli ei ole minulla 5. Ja hakee tuolta QRZ-an APIa vastaan. Kaipokkaan logi. Tuossa mekin kuultiin tuo EA3NJ. En tiedä näkeekö niistä näytöstä, mutta tuossa on RO-signaali tuossa. Se on niinku tuota luokkaa, tuo on ihan vielä silleen niinku ihan fine decode. Se on vaan semmonen pikkunen hitunen siellä. Ei sitä niinku Korvin et kuule kohinasta. Ei minkäänlaista havaintoa olisi tuosta. Se lähettää sille RRR ja sitten se lähettää CT3 ja siinä kohtaa mä voin kanssa alkaa TX. Eikö sä nyt kutsut sitä PA? Mä en oo nyt pari vuoroa oikeastaan. Kohta tämän jälkeen menisit kutsua sitä. Joo. Okay. Täällä on näkyy jenkkiäkin alkaa olla. Tosiaan dia. Ja tuo tosiaan, täällä se ei ajatella töykienä sitä, että jos me nyt paukutetaan tuohon päälle kutsua, koska ne tulee niin joka tapauksessa niin hemmetin heikkona. Tietenkin jos olet vierekkäin semmoinen niin geografisesti, niin sitten totta kai, mutta tulee niin hemmetin heikkona ja sitten sulla vääristyy tuo tavallaan niin kuin offsetti. Oliko se Dopplerista? Joo, Dopplerista johtuu, niin se tulee eri kohtaan tuossa waterfallilla joka tapauksessa. Ellei sitten niinku just satu hassusti, mutta pääsääntöisesti niin. Ja se käytännössä silleen, että jos on niin sulla joku peditio päällä, niin kaikki huutaa sen samaan rakkoon. Ehkä pikkusen on niin ottaa muutaman kilon, mutta aika nätisti niin menee. Pystyy niin dekoodaamaan, että se ei tarvitse se koko signaali, vaikka se olisi 3 signaali päällekkäin, mutta jos se synkki on erillään, eikä tämä niin yksi viiva tuossa, niin sä pystyt dekoodaamaan erikseen ne signaalit. Ja se tosiaan johtuu siitä just polarisaation vääristymästä, niin kun mä en pysty ottamaan yhden polarisaation kerrallaan vastaan, niin aina pitää välillä vähän vaihtaa. Että se taisi olla sillä, että jos se on 45 astetta pielessä, niin se on 3 desibeliä, mutta jos on tasa 90 astetta pielessä, niin se oli jotakin, oliko se 15 vai 20 desibelin luokkaa ja se on aina painentumaan.
Eli nyt sä kutsut sitä siellä, kun hötää lähtee. Joo. Mä huikkasin tuossa. Huikkasin, että sieltä on tulossa myös muita, mutta mä luulen kyllä, että siltä taitaa kuulua. Ainakin pitäisi. Kuinka kovaa se äsken kuului? Sä sanoit, onko se -20 vai? Joo, -16 on tuossa äskettäin. Sehän on aika voimakas. Joo, se on tosi hyvä. Hurjastelee. Joo. -16, kun sen voi jo kuulla korvilla ehkä. Joo, niin se sanoo, että joo, että näinhän minä. Tiedetään. Se on vähän arvoisa. Niin, että te sopinut chatissa tätä kuusoa. Ei. Se on ollut, en ole Konradilta tähän varmaan pari viikkoa se keli vähän parantunut tässä linjalla. Sillä on tosiaan tuolla Konradilla on aika lailla semmoinen asema, mitä mä oon siinä rakentamassa, että se olisi niin kuin nelikko ja sitten se adaptiivinen polarisaatio, että se on niin kuin aika lailla, että tietenkin jos haluaa jotenkin ihan mini-asemeporkkia, niin sitten voisi olla enemmän hätää, mutta semmoisella pystyy ne pienetkin pelit, joissa on aika hyvin. Ja tämähän ei tosiaan ole mitään hätäisen miehen hommaa, niin kuin JT6 on pitänyt ylipäänsä ja varsinkaan tässä, kun se polarisaatio vähän aiheuttaa sitä, toi Mr. Faraday, niin kun se polarisaation kääntymistä, niin se voi joskus ottaa tuo yhden kuson pitäminen se puolisko tuntia, kun hakataan päätä seinään, että miksei kuulu. Sitten se yhtäkkiä kääntyy. Eli nyt se vastasi meille, että 000. Mä vastaan sille, että tää on peruja tuolta CV emekusoista, eli siellä ei yleensä ole koskaan lähetetty, niin silloin kun CV:llä pidetään kusoja, niin siellä ei lähetä, että 5959 vaan, siis vaan pelkkää 0. Eli se on että on kuullut sut, ei lähetä mitään muuta. Niin. Tässä on tässä P-moodissa, niin on ne pikajutut, siellä on vaan RO ja RRR. Siinä QRA-moodissa sitten lähetetään sillä, että siellä tulee omat koolit aina joka vaiheessa. Tosiaan tuokaan ei tuo PA5 ei ole iso asema. Mutta nätisti se tosiaan. Nätisti se menee. Joo, se. Ite on vähän tämmönen tämmöisiin softa-hommiin taipuvainen, niin on kaiken tehnyt vähän omalla tyylillä. Siellä on aika monet niinku vannoo vieläkin CV-nimeä, niillä on varikin ja sitten on antennit, että ei tietokonetta ole välttämättä mihinkään. Jokainen tyyli. Niin, nimenomaan. Että kyllä se tämä niinku tää JT kusottelu, niin kyllä tää on niinku aivan ylivoimaisesti niinku mainstreamia, että se laskee sen aseman tarvetta, niin kuin se on puolella tai ylikin puolella, että pystyy pitämään niin päivittäin kusoja. Sittenhän on ollut tästä tämän softan niin deep search modesta ollut paljon sitä keskustelua. Osa ei hyväksy sitä, että kun se tavallaan hakee siitä failista niitä jutskia, niin se muutamia kaveri on tosi paljon vastaan. Ja jotenkin ne... Se on tosiaan se QRA, mitä veikkaa tällä kiltaa kohta nähdään tällä QRA-signaalilla, sitä on aika paljon alettu ottaa käyttöön, niin siinä se on sitten ei oo. Ja nyt itse asiassa tällä, mä en ole näköjään koskaan PA5 Konradin kanssa pitänyt kusoa, niin tässä mulla ei ollut ollenkaan edes listassa. Se olisi muuten tullut tähän radio-kohtaan sen tuo lokaattori, jos olisi ollut. Eli tää nyt tuli koneen ilman huijaamista. Eli tuohon gridiin, kun se tulee. Joo, kato, se on semmoinen lista, missä on tunnettuja asemia, voi tästä lisätä sinne. Sen jälkeen se pystyy sitten sen laskennassa käyttää hyväksi, jos on oikein himmiä signaali, niin joo. Niitä tietoja. Nyt mä laitettiin 73 sille ja 12 napsattaa pois ja... Mikä se oli? 121 kun se oli?
on semmonen brittikaveri, joka on muuttanut tuonne Hollantiin. Töitten perässä se on tuossa EME-piirissä kohtalaisen aktiivinen. Vähän kaikessa se on välillä aika terävä kielinenkin, että ihan mukava häiskä. Nyt tärätetään tuonne logiin ja sitten vielä sanotaan täällä, että paljonko se mä sanoin? Miinus 16. Joo. 16. Sitten voitais kokeilla vielä tuolla. Tuolla. Saatko sä audion kuulumaan, minkälaista kohinaa sieltä kuuluu? Joo. Nyt kuulostaa vähän niinku vorkkimiselta kuin audio. Vieläpä sana luppia vähän. Niin, että väännetäänpä vähän tähän jonkun semmosen fokusun. Annapa se Keloson vefo sieltä, se timppa sieltä seinän takaa. NVG selän takana olisi Keloson vefo siellä. Omille veivattavaksi siihen. Tulee muuten orpo-oloissa. Sanotaanpa täältä, olisiko täällä joku vapaa slotti, niin voitapa muutaman kerran. Vaikka 125 voisi olla. Meikö sä nyt kutsu Seikuta? Joo. 126. Tuon on vielä täältä pitkälle kukaan ei oo. 132. 133. Ja sitten tosiaan kun mulla on kaksi noita tavallaan vefoota, slice ja flexin termeillä käytössä, niin mä pystyn tuosta kuuntelemaan tuota toista kanavaa ihan täysin ja sitten TXM toisella. Ja yleensä on semmoinen sääntö, että silloin kun kuu on yli 180 astetta, niin silloin C-kuuta huudetaan tuolla ekalla. Eikö se nyt lähinnä, oikeastaan täällä Suomessa on mitään merkitystä, niin vähän asemia, mutta tuolla Euroopassa kun asemia on niin paljon lähekkään, niin se vähän vähentää sitä niin muiden häiriötä. Täällä kysytään, mitä modea sä vorkit? JT65B. Se on niin sama modellilla sä oot. Joo, sitä voi HF:llä ajaa. Joo, siellä käytetään Aata, mutta Joo, tällä samalla mä oon ajanut tällä JT65B. Tää on se yleisin, että sitten nämä QRA 64, se on uudempi juttu tullut, että sitä mä en ole kokeillut. Se tulee ton, se on se VSJTX 1.7 versiossa, eikö se ole saman äijän kehittämä K1 JT joo. modeja? Nobelisti taitaa olla se kaveri. joo. Väärin muista. K1 JT. Ja sitähän täällä niinku EME-piirissä yleensä kerätään niitä inittejä, eli kuinka monta niinku tämmöstä. Joo, se pulsaritutkimusta tekee. Kuinka monta niinku asemaa on saanut vorkittua? Mä oon saanut olisiko joku 220-215 on tällä hetkellä lukema. Ja totta kai tietenkin DX:iä kerätään. Siksi mä tuossa sanoin erikseen tuon chattiin kuuluisin, että joka kun on welcome, niin se ei välttämättä niin hirveän monta kun se on välttämättä halutaan aina saman kaverin kanssa joka päivä. Oho, sehän menee taas. Vaimeni lämpenee siellä edessä, niin se rupeaa päästä enemmän tehoa läpi. Joo, tämä itse asiassa sen vaimenttimen ohitin, niin sen jälkeen se on alkanut tekemään sitä, että se, kun se lämpiää, niin se alkaa lähettää vähän enemmän. Sitten tuosta otetaan. Tuossa on tuo alin 2 riviä, niin tuo on niinku tuommoinen keskiarvoistus, eli siinä pystytään ottaa monta tosi heikkoa
dekoodia vastaan ja tekemään niistä, laskemaan yhteen. Eli jos on joku semmoinen asema, mikä on aivan siinä niin hilikun kilikuilta kuuluuko se, niin tuo joskus voi olla se apu. Ja just sitten vaihtoon just tuota RX-polarisaatiota, niin kuin näkee, että siinä on pikkusen taas vihreämpi on tuo linja. Sen kanssa ruveta kahvia. Tää vorkki menee yhtä hidasta kuin JT65HF-lläkin, voi käydä kaffit keittämässä välillä. Kun... Joo, ja paitsi tämä on vielä paljon hittaampaa, kun se pitää vähän ruikuttaa useamman kerran. Mutta ei tämä, toisekseen niin tämä ehkä välttämättä niin hidasta on, mitä noita meteoriittikuseja välillä pitää. Joo. Siinä pitää vaan ootella sitä meteoriittia, että se tulee. Meteoros, mulla on muistaakseni rekordi Meteoros-katterilla tunti. Joo. Se oli jo kämppäkin aika kuuma siinä vaiheessa, kun linukka oli huutanut koko ajan. Se on vähän lyhyemmät, siinä on 30 sekuntinen periodi. Joo. Siitähän on kanssa nyt tullut se uusi modeli, siinähän aika paljon käytetään. Se MSK 144 vai? Joo. Joo. 15 sekuntia. Mitäs? 10. Kun tuolla polarisaatiolla on iso merkitys siinä, niin sä mainitsit, että sillä sveitsiläisellä on se paraboili ja sillä on pyörivä tuo polarisaatio, niin olisiko se niinku ideaalimpi se pyörivä polarisaatio? No siis tuolla niin kuin sanotaan 23 sentillä ja up, niin siellä käytetään pelkästään käytännössä pyöräpolarisaatiota, mutta siinä on se vaan, että jos sä lähetät pyöräpolarisaatiolla, niin sä sitten häviät sen 3 deppaa niin kuin verrattuna lineaaripolarisaatioon, ja se on kuitenkin niin kuin, sulla pitää olla tupla-asema, jos sä häviät 3 deppaa. Eikä täällä niin nuo isommat asemat, jotkut muut, kun tuossa joku meillä vastaan. Tarkoitatko, jos ei vasta-asema on myös... Niin sä näet sen, sä näet sen tuossa... kun siis täällä on niin valtaosa-asemissa lineaaripolarisaatiolla, niin sä häviät siinä omassa signaalissa. Mutta sitten toisekseen taas sinua ei se polarisaatiokäytelmä vaikuta. Näytäpä hiirillä, missä kohdassa sulla on se kaveri, mitä nää kuuntelet. Siinä kohdassa. Ei näy täällä vaan. Sä et vielä näe sitä, kuka tuossa. se on, mutta sä näet, Tuossa että SVX. T4 SVX. Joo. Tuossa. Sieltä se tärähtsikin tulee. Sä tosiaan näit sen ensin vaan tuossa niinku viivana tuossa Joo. spektrissä, että nyt joku Joo. vastaa ja sitten... Se tuollahan se näkyy myös tuossa ihan selvänä viivana. Täällä on niin 2 metrillä, niin voi sanoa kyllä, että jos on ei aivan paskakeli, eli sillä että siellä ei ole niin mitään hulluja häiriölähteitä taivaalla, eikä ole just siellä niin korkeammassa kohdassa kuu, niin voi sanoa, että aina kun se on kuun näköillä, täällä on aina joku huutelemassa. Kuinka hyvin pärjää ilman tilttiä? No sillä pystyy vorkkimaan niin kuin sanotaan sen 20 asteeseen asti. Ja täällä, niin kuin, täällä meidän pohjoisasteella, meidän niin kuin leveyspiirissä, niin se on aika monesti niin kuin, no nytkin se on 11 astetta. Se on tänään käynyt korkeimmillaan, oliko 22 astetta, eli koko päivän periaatteessa on vorkkinut kohtuudella. Silloin kun mä oon vorkkinut niitä, muutamat kurssit, mitä mä oon pitänyt, niin mä oon katsonut, että se on se kuu niin alta 8. Ne on 8 asteen elevaatio, koska se oli niin kuin, se tuntui ainakin mulla toimivan, niin kuin, tai siitä alaspäin, niin toimi parhaiten. Ja sitten. Se on mulla oli itsellä tilttirikki nyt silloin, milloin se oli joskus jouluaikaa, 2-3 viikkoa, niin mä laitoin sen antenni silloin, että se oli ehkä joku 5 astetta, että sillä pystyi ihan hyvin vorkkimaan niin maanpäällisiäkin yhteyksiä. Niin se oli just sattu se ARL toi kontesti samaan aikaan, niin kyllä mä sillä niinku, silloin se kävi kyllä joku 35 astetta korkeimmilla, että silloin ei oikein ollut mitään rääpyä, mutta kyllä mä pitkin kusoja sillä, että oli siinä 20 pinnassa, joka ei kuitenkaan niin isot setit ole. Sulla on 2 stakaa. Mulla oli, mutta mulla on nyt 1. Okay. Se kun 2 olisi takattuna, niin silloin se oli selvästi alempi. Se oli jossakin 3-4 astetta, mikä toimi parhaiten. Mutta yhdellä jätkellä nyt niin se on joku 8. Se on selvästi enemmän sitä pystyluuppia.
Se on niin päällekkäis takkaus, niin sehän poistaa sitä pystyluupista silloin pois. Mitä jos on useampaa jakia, niin pitäisikö sähköisesti ohjaamaan sitä lähtökulmaa? Ja vaiheistamalla. Niin. Kyllähän sittenkin jonkun verran pystyy, mutta minusta se on... Tälläkin on just tämmönen niinku tyypillinen CV-setti, eli 4. Tää on se G4 SVX. Joo. Tässä aika aktiivinen. Tosiaan se pisti RO, eli kuulevalta RRR, ja sitten sen pitäisi lähettää periaatteessa 73. Eli periaatteessa sama kuin noissa normi HJT:llä, mutta tässä vaan käytetään näitä shorthandeja, eli ne on pelkkään tavallaan tuommoinen sovittu tietty signaaliväli, millä lähetetään, että se on vielä pikkusen helpompi dekoodata tuosta. Kertaapa vielä, minkälaisella antennilla nämä ajat nyt? Mä oon niinku 2x11 elementtiset ristijakit. Joo. Se on Notelessa auki. Se on niinku 15 desibeliä per antenni. Eli vähän yli 6 metriä oli puomi per jaki. Joo. 608 on niinku elementtien väli plus sitten sen pikkusen yli. Näin ainakin isot pojat sanoo, että ei kannata pistää ihan siihen kulmaan kiinni. Sitten tuli 73 ja sitten mun puhelinkin piippasi, kun joku sanoi mun nimen tällä chatissa. Niin mulla me oltiin Tää Lokissa on sitten HDR vissi. Joo, tätä mä oon käyttänyt. Joo. Vähän on koetellut katsella, että olisiko sitä jotakin muuta, mutta tämä on kyllä ajanut asiansa ihan hyvästi. Ei mulla sinänsä ole. Mikä se oli sulla, sanoit toistimella se Logisofto, mikä oli käytössä? Valki. Joo. Se on vähän jälkeen vissiin hiilikauwe se. Vähän ennen dinosaurusten Timppahan workkii DMR:llä, niin sehän lokittaa samalla koko kuson sinne. niin, ei tarvitse Voi arkistosta kuunnella, mitä tuli sanottua. Perjantai-illan kusotkin voi lauantaina käydä katsomaan, mitä sitä tuli sanottua kenelle. Ja siellä heti taas uusi kutsu. Tuliko pailappi? Siinä on 2 kutsuja, joo. Niin ne on nyt pienellä erolla Niin tuossa näkyy sillä, että tuossa on sen vahvemman signaalin synkki ja tuossa on sen toisen. Eikö tuossa? Joo. Ja nämä 2 tässä? Nämä 2, ja ne tulee niinku päällekkäisiksi. Signaali on suurin piirtein tuohon asti, se toinen suurin piirtein tuohon asti, mutta nämä pitäisi olla kohtuudella dekoodattavissa. Joo. Lisää kahvia. Joo. Ei, tuohan on peräti muuten uusi init tuo jenkki. DX:iä pukkaa ikkunasta ja ovista. Ihan kyllä varmaan. Ihan 3. Joo, se olisi... Mikä se oli? QP? Eikö OM se vaikka? Joo. Mikä sitten nyt on toinen, kun se ei... Tuosta näkee nyt, että se on -2,8 se toinen ja 3,2 on niinkö... Sitä erottaa hyvästi nuo, että tuleeko se terresti on jotenkin ruotsalaisia asemia monesti tulee, että ei oikein ihan varma, että onko se nyt kuukuso vai onko se tuleeko se jonkun tropon kautta, niin tää kertoo sen, että paljon siinä on latenssi siinä signaalissa. Tää nyt on ihan selvästi tuo toinenkin, mikä on heikompi tuossa, niin se on 3,2 sekuntia on latenssi, tuo yli 2,5 sekuntia. Kerrottaako se nettiä vastaan? Joo. Pitää olla vielä kellot synkässä. Ja sitten katsotaan muuten huumorilla, että mitä se sanoo tää IVC, kun on kukaan. Onhan täällä.
HP9Q, eli se pirun iso asema, niin se on kuulemma jättänyt 18. Eli suurin piirtein yhtä paljon, mitä me se PA5Y silloin tultiin. Ja sitten niin tuo OZ1CT, sillä on myös semmonen nelikko, niin -24. Tuossa on kans, tuossa näkee, kun on täällä niin muualla waterfallilla, kyllä täällä niinku elämää on. Niin, kuussakin. Sitä mä oon miettinyt joskus, että kuinka hyvin on singlet tulisi sieltä, jos siellä kuussa olisi TMR-kourassa. Entäpä jos siinä olisi joku vienyt 10 neliön alumiinipellin? Mitähän se vaikuttaisi? En tiedä sen verran, mutta se on tosiaan, jos 7 pinnaa heijastaa vaan, niin se ei varmaan kovin kummosta tarvitsisi olla, niin se heijastaa paljon paremmin. Ei kun kolehti ja alumiinia taivaan. Voisi saattaa tulla, kun Kiinahan pyrkii nyt kuuluohjelmaan ja tietää sen teknologian tason, niin kovastikin rumua alumiinia. Eikä, että siinä vähän niin kuin määrä korvaa laadun. Se täällä on niinku nippeliä ja näppeliä ja sitten pystyy säätämään, no, vähintään se mitä niinku normirikeessä todennäköisesti pikkusen vielä lisempää. Mä lähetettiin RR ja seurauksista 7. Kenet sä voikin nyt? Tuo Jenki VA3 Jenkki. UPX. Paljon siinä oli etäisyys nyt toi QRP, näkyykö se suoraan sinne? Niinku siis tohon ei tässä mä tain laskea missään. No Jenkki kuitenkin, Jenkki 10 kuitenkin, tai 7000 kilometriä. Joo. Perinteistä vorkkia häiritsee, kun ei kuulu kohinaa. Joo, kohinen kyllä sen saa, mutta se on vähän turhaa, kun se tulee niin Vanha liiton porukka, vaadimme kohineen. Niin. Ja vähintäänkin CVt. Joo. Voi panna ularadion kohisemaan, ja sitten panee tosiaan tyhjän nupi, mitä voi pyöritellä. Ollillekin sitten vanhaan kodissa niin pyörätuoli alle tosiaan kun kohina. Pörinä sitten nuppi siihen käsinojaan. Jos sulla oli Olli se leirimonkka, niin sitähän lähtee. Se ei ole mun, se on 7 Jussirossa. Siitä on saanut vähän kohinaa. Mm-mm. Se kohina on vasta seuraavana päivänä. Oishan siinä Lennä Suomisella ihmettelimistä, kun se kahtosta, että 2 metriä morkitaan tällä tavalla nyt. Ja sitten että noin heikoilla tasolla emekusoja saada. Joo. On se Mihin se nyt kuuluu? Se on se HP. Joo, HP9. HP9. Joo. Seuraavaksi vaihtaa TX-polarisaatiota. Se ei kumminkaan edy on. Lähdetäänpä tuo... Niin, tosta on muuten tässä näkee tuon... Otetaanpa nyt... Me äskettäin nyt lähetettiin H-polarisaatiolla. Tällä on, se on tullut niinku just päinvastoin kun me ollaan lähetetty. Eli 85 astetta tullut tuonne Sveitsiin. Eikö se on kiertynyt nyt niinku vaakasta pystyyn. Jos me nyt lähetetään pystypolarisaatiolla, niin periaatteessa pitäisi olla seuraavan skimmauksen sitten niinku 0 tai 180. Niin teoriassa, käytännössä se voi olla melkein mitä vaan. Se hävisi se toinen kyselijä täällä. Saatko se tuossa muuten ollakin, se on vaan nyt niin heikko, että sitä ei Se vaihoit polarisaatiota ja se lakkas kuulumasta vai? Eikö mä en TX-polarisaatiota jotain muuttanut. RX:llä tulee, mikä tuossa näkyy se toinen.
ei siinä ehkä ole enää. Varmaan katsoo, kun mä vastaan sille toiselle, että ei pidäksä enää huuttaa. Hei, se on niinku sen PA Vision kaskin, niin jos on joku semmoinen asema, kenen kanssa niinku oikeasti porkitaan, niin sitä sitten vaan huuataan niinku koko ajan. Vaikka siellä huomasikin, että se kutsuu jotain toista, jos on semmoinen, että koska se polarisaatio kuitenkin koko ajan elää siellä, niin se saattaa tulla sitä. Jenkeä on pikkusen haastava workkia niin tuommoisella lineaaripolarisaatiolla, kun siinä on se spatial offset, eli just se johtuu niinku, että millä puolella se on maapalloa, niin tavallaan se menee just väärinpäin defaulttina, niin se vähän. Toki se sitten niinku Faraday kääntää sitä, että mutta huomattavan paljon vaikeampi on workkia niinku lineaaripolarisoitua jenkkiä kuin esimerkiksi japseen. Nimenomaan se polarisaatio Joo. kiertymisen. Joo. Se on Et sitten tosiaan, jos joskus isona poikana tulee laittaa 23 sentin kampeen, niin siellä on de facto sitten taas kiertopolarisaatio RHC, niin siinä ei sitten ole sitä ongelmaa. Eikö se 23 senttiä poistu meiltä, kun siinä on? Poistuuko? Muistatko mä väärin? 1,2 gigaa, eikö se ole? Joo. En muista kyllä. Kun viisaampi voi muistaa. Mun mielestä siinä oli, kun sillähän tulee jotakin navigointijuttua, vai mitä sinne tuli. No se on perseestä. Parempi kun siirryt HF:lle vaan. Alaspäin valot. valot. Turhan paikasta lätineen. Ihan liian nopea meininki. Katsotaan missä se oli sen nopea. Tuolla näitä vielä kertaa, josta joku sattus näin. Se on niitä varayhteisöt, jos ei toimi kuunkaan. Ihan. Eikö se C-kulta siinäkin joku nyt kunnossa? Joo. Tuo me kuultiin tuo EA3N5, kun se hustaa PA5 yltä, niin sillä nipillä tuli. No ei tuopa näkyy paljon muuttunut, se on 107 tuo meidän polarisaatio, niin se tulee sinne Sveitsiin, vaikka me vaihdettiin 19 tästä. Se on justiinsa. Näyttääkö se jonkunlaisen arvauksen, niin kuin sen jaksoa yli vai mikä tuo? No mikä? Millä hetkellä se 107 on niin ollut? Siis se on niinku se voimakkaan signaalin tulokulma. Eli kun tuolla on semmonen kans samanlainen, että se ottaa niinku ne molemmat polarisaatiot yhtä aikaa vastaan koherentisti, se pystyy sitten softalla laskemaan sen tulopolarisaation siitä. Yes. Niin sullahan oli, mielestäni sun roottori seuraa koko ajan kuuta, että se Joo. menee perässä, että sun ei tarvitse itse tuossa Ei tarvitse napsutella. säätää. On se silleen säätänyt, että se säätää jonkun 2-3 asteen tarkkuudella. Mulla pystyisi tuolla tarttoilla niin 0,1 asteen tarkkuudella säätää, mutta ei se ole niin mitään. Ja sähän teet itse tuon roottori Joo. tiltti ja sen, Joo. siitähän löytyy, eikö, missä se oli se esitys siitä roottoriohjauksesta, niistä se oli Joo, se. se on tuolla. Jos ei kukaan vastaan. Tästä itse asiassa eilettää viimeksi, niin tuo. Niin sulla oli niin säästökuopasta ämpärit siinä päällä.